uusi keittokirja nyt julkaistu. Kerroksä vähän, että millaisesta keittokirjasta on kyse? Joo, tässä on kyse Banpot-keittokirjasta, eli yhden kattilan ruuista. Kaikki ruuat, ehkä muutamaa jälkkäriä lukuun ottamatta, niin valmistuu yhdessä kattilassa. Siellä on pääkategoriassa on pastat, risotot, keitot. Sitten siellä on salaatteja, jotka sitten taas osa salaatteja on semmoisia, että niissä ei paisteta mitään, eli siellä on vaan tuoreiden aineiden sekoitusta. Ja hyvin yksinkertaisia, simppeleitä reseptejä arkikäyttöön. Voi käyttää juhlassakin, mutta periaatteessa semmoisia arjen pelastajia. Ja kaikki ruuat tulee 20-30 minuutissa, ei juurikaan tiskiä. Ja semmoinen, niin kuin, mä annan sen 90% onnistumistakuun. Jokainen, niitä on niin kuin vaikea munata, ne on niin simppeleitä ja yksinkertaisia. Mikä tämän kirjan resepteistä on sulle se mieluisin? No ehkä tähän aikaan niin kantarellipekoni on se. Kantarellipekonipasta on nyt just tällä hetkellä mun mielestä paras. Siellä on myös sitten tämmöinen esimerkiksi aasialainen punakarri kananuudelikeitto, joka on nyt kun vielä ei ole onneksi kylmä, mutta vähän kun mennään syksyä eteenpäin ja tulee kylmä, niin se on oikein sellainen lämmittävä keitto. Tässä ajassa, kun ihmiset elää hyvin niukasti, niin mikä on sitten edullisin näistä? Siellä on muuten kääriä pasta, joka on pastaa ja sitten siinä on tämmöinen herneistä ja basilikasta tehty ikään kuin pesto, mutta siinä on ne herneet mukana. Siinä on ihan muutama raaka-aine, se on kyllä varmasti tosi edullinen.